Hyvää aamupäivää teille kaikille. Mä oon Heli Heinjoki ja tulen Raiskauskriisikeskus Tukinaisesta. Se on Tukinainen ryn ylläpitämä tai, tai Raiskauskriisikeskus ja meillä on toimipisteitä sekä Helsingissä että Jyväskylässä. Ja tota, tänään sitten mun aiheena on seksuaaliväkivallan uhrin kohtaaminen ja ja sitten oma-aloitteisesti lisäsin tuohon vielä kriisiavun, kun, kun ajattelen, että se on tärkeää tässä myös ottaa esille. Kohtaamisesta onkin tässä jo aikaisemmissa puheenvuoroissa puhuttu myös. Tässä on kuva. Raiskauskriisikeskuksessa muutama vuosi sitten järjestetyn kuvataide tai taideterapeuttisen ryhmän tuotoksia. Ja siinä on, on yhden jäsenen luvallani. Hänen luvallaan esi, saan esittää tämän kuvan ja ja tuota, siinä näkyy sitä tunnelmaa, miltä uhrin näkökulmasta tuntuu, kun, kun on tullut raiskatuksi. Ää, Tuossa ensimmäisessä aamun puheenvuorossa puhuttiinkin jo traumaattisen kokemuksen aiheuttamista seurauksista, mutta mä edelleen myös otan näitä esille nimenomaan seksuaalisen väkivallan kokemuksen näkökulmasta. Eli raiskaus on traumaattinen kokemus, traumaattinen kriisi, vähintään siitä seuraaja. Ja, ja seurauksina varsinkin ää, sille tyypillisinä seurauksina on nämä, nämä lamaavat häpeän, syyllisyyden ja, ja pelon tunteet. Ja, ja se syyllisyyden tunne ei monasti ole mikään semmoinen ihan pikkusyyllisyyden tunne, vaan, vaan se on oikeasti toimintakykyä, ajatuksia, tunteita lamaava. Ää, tunne ja, ja, ja seuraus. Sanoisin, että kaikilla raiskauksen kokeneilla, seksuaalista väkivaltaa kokeneilla, niin nuo, nuo häpeän tunteet on, on, on sellainen asia, joiden kanssa joutuu painiskelemaan pitkään, vuosia, jopa vuosikymmeniä. No, sitten posttraumaoireista oli ensimmäisessä osiossa puhetta ja, ja ne on todella tyypillisiä. Ää, raiskauksen seksuaalista väkivaltaa kokeneille. Eli uudelleen kokemisoireet, ää, välttelyoireet ja sitten ää, vireystilaan liittyvät oireet. Ja näistä posttraumaoireista nostaisin esille etu, erityisesti ne välttelyoireet, jotka siis tarkoittaa sitä, että kaikki, mikä muistuttaa siitä kokemuksesta, niin on, on sellaista, joka uhkaa ja jota ei tee mieli lähestyä konkreettisesti eikä myöskään ajatuksissaan ja, ja tämä välttelyoire on myöskin sellainen, joka mun mielestä vaikuttaa siihen, että millä lailla antautuu siihen sen asian käsittelyyn ja, ja millä lailla ottaa sitä apua sitten vastaan sen tapahtuneen jälkeen. No, äh, Seksuaalinen väkivalta aiheuttaa myös äh, muutoksia kokemusmaailmassa se saattaa vahvistaa aikaisempia käsityksiä siitä, että maailma on paha ja ennalta arvaamaton ja siihen ei voi luottaa. Taikka sitten se saattaa kääntää omat aikaisemmat käsitykset ihan päinvastaisiksi sen tapahtuneen jälkeen, eli sen väkivaltakokemuksen jälkeen. Aika tyypillistä on se, että, että aikaisemmin turvalliseksi koetut asiat muuttuu vaarallisiksi, uhkaaviksi. Positiivinen muuttuu negatiiviseksi. Maailmankuva värittyy jotenkin pelottavalla tavalla sen kokemuksen jälkeen. Itsetunnon ja itsearvostuksen laskumuutokset siinä on tosi tyypillisiä. Vaikeus luottaa itseen ja muihin. sitten tämmöinen, Mihin Hennakin tuossa ensimmäisessä puheenvuorossaan viittasi, että tämmöinen tunne siitä, niin kuin ulkopuolisuudesta, paitsi että se kokemus, ää, joka on tapahtunut, se seksuaalisen väkivallan kokemus, onpa se sitten raiskaus tai hyväksikäyttö, niin se jää niin kuin kokemuksellisesti jotenkin itsen ulkopuolelle hajanaiseksi, mutta myöskin jotenkin tulee se tunne, että, että itse jää kaiken ulkopuolelle. Erilaiset somaattiset oireet on tosi tyypillisiä. Ää, ja sitten jos trauma on pitkäaikainen, niin, niin sitten ihan persoonan rakenteelliset muutokset ilman muuta. Ja sitten aika paljon tulee erilaisia sosiaalisia ja taloudellisia haittoja. Monet uhrit kertoo, että, että ystävyyssuhteet tulee arvioiduksi uudelleen sen tapahtuneen jälkeen. On ne ystävät jotka, ja, ja tuttavat ja läheiset, jotka jäävät tukemaan. Ja sitten ne, jotka ikään kuin äh, häviävät siitä. Ja, ja joutuu jotenkin arvioimaan sen, että et, et kuka on se luotettava, kuka on minulle tueksi, tai, tai kenen itse pystyn antamaan olla itselleni tueksi, tai haluan antaa, uskallan antaa olla itselleni tueksi. Ja sitten paljon taloudellisia haittoja lääkärikäyntien, äh, matkojen, äh, erilaisten asioiden vuoksi, jotka sitten on jotenkin. Seurausta siitä siitä väkivaltakokemuksesta. No sitten kohtaamisesta. Kun tapaa seksuaalista väkivaltaa kokeneen henkilön, niin, niin se, se, se tapa, millä kohdataan se, mitä sanotaan, on ihan hurjan tärkeää, sen uhrin. Ää, ensinnäkin sen kannalta, minkälainen kuva uhrille, sille seksuaalista väkivaltaa kokeneelle, itsestä muodostuu ja myöskin sen kannalta, miten hänen toipumisensa lähtee liikkeelle. Miten hän motivoituu siihen, että hän lähtee asiaa käsittelemään. Työstämään, miten hän ottaa apua vastaan. Ja erityisesti ne ihan ne ensimmäiset kontaktit sen tapahtuneen jälkeen on, on uskomattoman merkittäviä. Meidän asiakkaat tuovat tätä jatkuvasti esille. Eilen tapasin yhden, yhden äh, asiakkaani, joka kertoi, että, että kun hän oli oman kokemuksensa jälkeen mennyt tekemään rikosilmoitusta, niin poliisi oli sitten tietysti ottanut vastaan ja ollut muutoin ihan OK, mutta sitten oli kysynyt häneltä, että oletko se aivan varma, että tämä oli nyt raiskaus? Ja tämä mun asiakkaani kertoi, että että, se, että joo. Se oli ihan ok mennyt tilanne, mutta hän itsekin sitten alkoi sen jälkeen miettimään, että olikohan tämä nyt sitä. Ja vaikka hän kuinka yrittää olla sitä ajattelematta, koko ajan hänen ajatuksensa menevät siihen suuntaan, että, että olisikohan se poliisi ollut nyt oikeassa, kun hän kysyy, että oletko sä ihan varma. Eli ne ensimmäiset sanat ja, ja se, millä lailla siihen suhtaudutaan, niin, niin ovat tosi tärkeitä. Sitten toisena perusperiaatteena on, on se, mitä jo aikaisemminkin tässä tuotiin esille, eli niin tukea antava ja, ja mahdollisimman paljon sen, sen uhrin itsemääräämisoikeutta kunnioittava ää, kohtelu kaikkien niiden kohtaamisten yhteydessä, mitä, mitä tuota häntä kohdataan. Kolmantena tärkeänä pointtina on, on ilman muuta arjen tuki, ja sitten neljäntenä se, että uhri ohjataan jatkohoitoon tai tsekkaukseen joka tapauksessa. Mä palaan tähän kohta uudelleen. Tässä on toinen kuva meidän, meidän kuvaryhmästä, ja ja siinä kuvataan sitä, miten hankalaa tai miltä tuntuu lähteä puhumaan siitä omasta kokemuksestaan ja, ja miten hankalaa voi olla ottaa apua vastaan. No sitten kohtaamisen pelisäännöistä lisää. Ää, seksuaalista väkivaltaa kokeneet ää, tai kun heidän, heidän kokemusmaailmansa ja, ja käsityksensä muuttuvat sen, sen kokemuksen sen väkivaltakokemuksen yhteydessä, niin sitä voisi kuvata sillä tavalla, että, että uhri pukee ikään kuin traumasilmälasit päälleen ja, ja niiden läpi katselee kaikkia maailmaa ja kaikkia tapahtumia, kaikkia kontakteja, mitä hänelle tulee. Ja se tarkoittaa sitä, että, että URIN-näkökulmasta niin ystävälliset, hyvääkin tarkoittavat lauseet, ilmeet, eleet voi muokkautua ihan toisenlaisiksi kuin millaisiksi ne on tarkoitettu kun niitä katsellaan sen, sen traumaattisen kokemuksen läpi. Ja silloin täytyy auttajana olla aika tietoinen tästä asiasta ja, ja myöskin kiinnittää erityistä huomiota siihen, että millainen itse siinä, siinä tilanteessa on. Ja, ja tota, tärkeintä on se, että, että siihen asiakkaan, siihen uhrin kertomaan, kun häntä kohtaa, niin suhtautuu vakavasti ja asiallisesti ottaa sen todesta. Se mitä kuulee, se minkälaisena se, se henkilö siinä sitä asiaa ilmaisee, niin, niin se on sille ihmiselle totta. Ja sillä siihen pitää asennoitua. Kun väkivaltaa tai seksuaalista väkivaltaa kohdannutta tapaa, niin, niin auttajan tehtävänä, jos puhutaan nyt nyt niin kuin kriisiavusta tai, tai hoidollisesta avusta, niin tehtävänä ei ole arvioida sitä, että onko tässä kysymyksessä tapahtuma, joka täyttää rikoksen tunnusmerkit. Se ei ole se tärkeä juttu, että, että, että aletaan miettimään, että onko tässä rikos vai ei, vaan se, että millainen se ihminen tästä kokemuksestaan selviää eteenpäin ja, ja miten hänen tai toipumistaan voidaan auttaa. Eli uhria täytyy uskoa. Uhrille, seksuaalista väkivaltaa kokeneelle se kokemus on ihan totta. Onpa se kokemus minkälainen vaan. Ja se, että millai suhtaudut vakavasti ja asiallisesti, on se, että sä olet itse siinä rauhallinen. Otat katsekontaktin. Olet mukana siinä, siinä tilanteessa sillä että että olet jotenkin omana itsenäsi paikalla ja, ja nyökkäät ja, ja myötäilet ja, ja olet sillä niin kuin asiallisen turvallinen. No kolmantena tässä on mainittu, että anna lupa puhua siitä asiasta. Eli uhri kertoo sen, mitä on kertoakseen. Siinä tilanteessa, kun, kun väkivaltaa kokenutta tavataan ja, ja kohdataan, niin, niin utelu, se ei ole utelun paikka eikä, eikä lisätietojen yhtämisen paikka, jos ei se tilanne ole sellainen, että, että uhri itse haluaa siitä puhua, vaan että otetaan vastaan se, mitä, mitä hän kertoo. Lisätietojen paikka on sitten ehkä, ehkä myöhemmin. Ja sitten tosi tärkeä seikka on se, että kaikin tavoin tulisi välttää sitä, että uhrille tulisi kokemus, että hän on tähän asiaan syyllinen, koska niin hän ei ole seksuaalista väkivaltaa kokenut. Ei koskaan ole syyllinen, vaan, vaan teko on aina sen tekijän vastuulla. Myötätunto ja huolenpito tärkeitä ja sitten taas ää, mietitään, että tarvitseeko henkilö lisää apua. No sitten muutama sana kriisiavusta. Käytännössä tilanteet menee yleensä sillä lailla, että, että tapahtuu seksuaalisen väkivallan teko, raiskaus, hyväksikäyttö. Ää, joko niin ää, tapahtuu, että uhri aika pikaisesti yleensä jonkun läheisensä tuella ää, ottaa yhteyttä poliisiin, tekee rikosilmoituksen ja, proses, ja oikeudellinen prosessi lähtee siitä liikkeelle. Mutta saattaa ja on aika yleistäkin, että seksuaalista väkivaltaa kokenut jää päiviksi, viikoiksi, jopa kuukausiksi miettimään yksikseen kokemustaan. Sen jälkeen uskaltautuu kertomaan siitä ehkä jollekin läheisille ja sen jälkeen lähtee tähän oikeudelliseen prosessiin. Kriisiapu voi tulla heti sen ää, tapahtuneen jälkeen, ihan vaikkapa muutaman päivän jälkeen, taikka sitten se voi ensimmäinen kontakti johonkin auttajaan voi tulla vaikka, vaikkapa kahden kuukauden tai kolmen kuukauden päästä siitä tapahtuneesta. Ei ole millään lailla poikkeuksellista, että, että seksuaalista väkivaltaa kokenut lähtee hakemaan apua vaikka neljän vuoden päästä siitä kokemuksesta. Eli se ajoitus ää, ei ole aina heti sen tapahtuneen jälkeen. Ja seksuaaliselle väkivallalle on aika tyypillistä se, että se on semmoinen myöhään heräävä ää, traumaattinen kokemus, tai sanotaan, että se on myöhään heräävä trauma, eli siinä aika tyypillisestikin saattaa mennä pitkä aika ennen kuin sitä asiaa lähdetään työstämään. Eli nyt kun puhun kriisiavusta, niin mä tarkoitan sitä, että, että millai lähdetään sitä asiaa käsittelemään, kun se uhri sen jossakin kohtaa tuo esille auttajalle. Ja silloin on pääperiaate se, että, että lähtökohtana on se uhrin oma kokemus ja, ja, ja se, että mitä hän siitä itse haluaa kertoa ja, ja pystyy kertomaan. Onpa se tilanne heti sen tapahtuneen jälkeen tai onpa se sitten myöhemmin, niin, niin rauhoittelua ehdottomasti se tilanne edellyttää. Eli vaikka siitä olisi mennyt useampi kuukausi tai vuosikin, niin se kriisi on sille kokijalleen akuutti. Ne tunteet ovat akuutteja. Tärkeää on ottaa huomioon äh, äh, siinä tilanteessa, tämän asiakkaan, tämän uhrin omat sosiaaliset olosuhteet, perhe, läheiset, työ, opiskelu ja niin edelleen. Miettiä, että mikä niiden tilanne on tässä tilanteessa ja tarvitseeko niiden osalta tehdä jotain ratkaisuja, suunnitelmia. Tarvitaanko sairauslomaa, tarvitaanko lääkärikäyntejä, onko ketään läheisiä siinä tukena. Ota tämä, tämä, niin kuin tämä perhe ja ja jo huomioon. Ja edelleen miettiä, että onko tämä se apu, joka uhrille riittää. Tarvitaanko jotain muuta kuin mitä, mitä tässä tilanteessa voidaan antaa? Ää, kun ihminen on kriisissä, ää, onpa se sitten Heti sen tapahtuneen jälkeen, tai onpa siitä mennyt pidempi aika, niin, niin on tilanne joka tapauksessa, että, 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 että ne asiat, joita sanallisesti kerrotaan, eivät välttämättä jää mieleen. Ja siksi asioita on hyvä toistaa, kerrata useankin kertaan, ja sitten kaikki jatkoohjeet ohjeet ehdottomasti kirjallisena mukaan jotta, ne, jotta on, on, asioita, mihin, mihin, palata. Ja sitten kriisiapuun minun mielestäni tulisi aina kuulua se, että tarkistetaan, että onko tässä tehty rikosilmoitus. Jos ei ole, niin kertoa, millaista tehdään, antaa oikeata tietoa siitä, antaa tavallaan mahdollisuus sen Uhrin seksuaalista väkivaltaa kokeneen harkita, että, että lähdenkö viemään tätä asiaa eteenpäin oikeudellisesti, jos sitä ei ole tehty. Tietysti jos on kyse alaikäisestä alle 18-vuotiaasta, niin silloin ilman muuta se rikosprosessi lähtee liikkeelle, niin kuin kaikki tiedetään, niin siinä täytyy olla tämä terveydenhuollon Ammattihenkilön ja muidenkin meidän täytyy ehdottomasti alaikäisten kohdalla niin, niin ottaa yhteyttä poliisiin ja, ja, ja lastensuojeluun, mikäli, mikäli me ollaan ensimmäisiä, joille tästä asiasta kerrotaan, ja, ja tota, jos ei sitä aikaisemmin ole sitä ilmoitusta tehty. Mutta aikuisten osalta, yli 18-vuotiaiden osalta oikea tieto rikosilmoituksen tekemisestä, oikea tieto siitä oikeudellisesta prosessista, niin, niin on tärkeää antaa, jotta, jotta sitten asiaa voidaan viedä eteenpäin, jos uhri näin päättää. No, kriisiavun tavoitteena on se, että uhrille seksuaalista väkivaltaa kokeneelle niin tulisi käsitys siitä, mitä hänelle on tapahtunut. Ja niin kuin tuossa aamun ensimmäisessä esityksessä kuultiin, niin, niin muisti ei siinä ä, traumaattisen ä, tapahtuman aikana toimi ihan samalla lailla kuin mitä normaalisti toimii, niin silloin on aika tyypillistä, että, että raiskaus, hyväksikäyttötilanne jää semmoiseksi hahmottomaksi ensi alkuun sen uhrin mieleen. Ja, ja kriisiavun tarkoituksena on, on mielestäni jotenkin rakentaa ää, sen uhrin apuna, tukena sitä kertomusta, mitä oikeasti on käynyt. Ja periaatteena on juuri niin, että että, että niitä tiedonpalasia haetaan vähitellen, pikkuhiljaa, ei millään lailla rynnäten tai väkivaltaisesti, vaan asiakasta kunnioittain, pikkuhiljaa kerta kerran jälkeen hakien niitä asioita, jotka, jotka liittyvät siihen kokemukseen, hajuja, makuja, tun, tuntoja, kiputiloja esimerkiksi ja ihan sitten näitä tämmöisiä konkreettisia tapahtumakertomuksen ää, ää, palasia, mitä oikeasti on käynyt. Tämän tapahtumakertomuksen rakentaminen saattaa olla tosi vaikeaa, jolloin se semmoinen pikuhiljaa eteneminen on tärkeää ja, ja, ja jotenkin sen niin kuin, ä, asiakkaan uhrin seksuaalisten väkivaltaa kokeneen reaktioiden tarkkailu ja, ja tavallaan oireiden tunnistaminen siinä yhteydessä on tosi tärkeää. Elikkä pitää ikään kuin huoli, että, että sitä tapahtumaa läpikäydessä niin, niin ä, uhrin ä, vireystila ei mene liian ylös eikä vaivu liian alas, alas vaan, vaan, säilyy siinä, siinä ikkunassa Psykoedukaatio on hurjan tärkeää. Ä, koko ajan siinä työskentelyn edetessä antaa tietoa siitä, että mitä, mitä Sinussa tapahtuu, miten yleensä seksuaalinen väkivalta vaikuttaa, missä kohtaa sä olet nyt menossa sitä, mitä tiedetään, että millä lailla seksuaalinen väkivalta vaikuttaa ja miten se toipumisprosessi menee. Sen tapahtuman merkitysten tunnistaminen on myöskin tärkeää, että pikkuhiljaa, jotenkin, että uhrille alkaisi selvittää tai muodostua käsitys siitä, että mitä, mitä merkitystä tällä on, mitä mulle on tapahtunut ja, ja myöskin ää, tavoitteena käydä läpi niitä tunteita, mitkä siihen, siihen kokemukseen liittyy. Vakauttava arki on Kriisiavussa yksi todella tärkeä huomioitava osa-alue. Eli se, että millä lailla seksuaalista väkivaltaa kokeneen se normiarki menee. Miten sitä voisi tukea, että se jäsentäisi päivää ja, ja sitä arkielämää, jotta toipuminen ja, ja sen asian työstäminen olisi mahdollista. Eli tämmöisiä asioita on hyvä miettiä, että millä voidaan varmistaa, että se uhri on turvassa siellä kotonaan. Onko jotain sellaista, jota täytyisi ottaa siihen liittyen huomioon. Ää, millainen on perheen tilanne, entä läheisten, ystävien, ää, ketkä voivat olla tukena, ketkä voivat olla apuna niissä tilanteissa, kun tarvitaan, tai, tai mikä heidän merkityksensä ylipäätänsä on. Ja sitten mikä on arjessa se rytmi, miten menee, miten sujuu nukkuminen, aterioista muistuttaminen, ylipäätänsä päiväohjelma kuuluu siihen. Noinen tylsä arki on se, joka tukee toipumista kaikkein parhaiten useimmiten. Ja sitten, että mitkä on ne hyväksi havaitut omat keinot. Eli monilla väkivaltaa, seksuaalista väkivaltaa kokeneilla on monia hyviä omia keinoja selviytyä eri tilanteista ja silloin, kun oireet oikein kunnolla tulevat päälle. Eli niitä on hyvä tarkastella ja vahvistaa, jos ne ovat toimivia. No sitten olen koonnut tähän sellaisia asioita, joita on hyvä mielestäni käydä läpi äh, silloin, kun äh, kohtaa tai tekee työtä seksuaalista väkivaltaa kokeneen kanssa ja, ja minkälaista tietoa on hyvä, hyvä antaa äh, asiakkaalle, uhrille, seksuaalista väkivaltaa kokeneelle. Eli se, että, että mahdollisuus on toipua, tästä selvitään. Äh, se toki vie aikansa ja vaatii voimia ja, ja teettää töitä, mutta että varmasti toipuminen on mahdollista. Ja se, että, että kärsii erilaisista oireista, niin se on, se on niin kuin ihan normaalia liittyen, tai normaali seuraus siitä, siihen epänormaaliin tapahtuneeseen. Eli se, että tulee näitä posttraumaoireita, niin on ikävää, kurjaa, mutta liittyy ikään kuin normaalina tämmöiseen seksuaalisen väkivallan kokemukseen, ja että ne vähenee ajallaan, kun asiaa käsitellään. Nyt tuntuu hankalalta kolmen kuukauden päästä varmasti ihan toiselta. Ensi vuonna tähän aikaan olo on varmasti ihan erilainen. Että semmoinen niin tsemppi tällaisen tiedon kautta. Sitten monet asiakkaat toivovat, että voi kun tämä asia ei olisi koskaan tapahtunut, voi kun tämä voisi kokonaan unohtaa. Mä en enää haluaisi tätä miettiä, mutta se ei ole mahdollista. Eli jotenkin todeta myös se, että tätä kokemusta sä et koskaan voi oikeasti unohtaa, mutta eikä sitä kukaan voi sulta ottaa pois, mutta, mutta tota, ää, Tämä on sellainen asia, jonka kanssa voi jatkossa tulla toimeen, kun tätä riittävästi miettii, käsittelee, saa siihen apua. Se ikään kuin sulautuu muistoksi muistojen joukkoon, jonka voi ottaa tarvittaessa esille ja sitten taas laittaa pois. Ja sitten toisaalta myös se, että mitä enemmän sitä muistoa koittaa tällä hetkellä laittaa pois, niin sen enemmän se jatkossa sitten tunkeutuu mieleen. Elikkä sen asian pohtiminen miettiminen on tärkeää ja, ja, ja tota, vähitellen se sitten muokkautuu muistoksi muistojen joukkoon. No sitten vähän tuosta kokemuksen käsittelystä. Monilla seksuaalista väkivaltaa kokeneilla uhreilla on on jotenkin sellainen kysymys, että onko tämä nyt mun syytä, koska mä en laittanut vastaan. Et itse asiassa, kun mä en laittanut vastaan, niin mä taisin suostua. Joten tilanne taitaa olla kokonaan mun syytä. Ja tämän asian kanssa ää, ää, käydään paljon keskusteluja, tätä asiaa mietitään. Ja, ja tota, Siihen syyllisyys-suostuminen teemaan tai, tai siihen kysymykseen on hyvä ottaa esille se, että millä lailla ihminen toimii näissä traumaattisissa tilanteissa. Juuri niin kuin tuo aamun ensimmäinen esitys käsitteli. Eli se, että, että jos lamaantuu siinä tilanteessa eikä laita vastaan, niin se on eri asia kuin se, että sä suostut siihen, jos et muista suostuneessa. Elikkä puolustusjärjestelmän toimintaperiaatteiden käyminen yksinkertaistetusti sen asiakkaan kanssa läpi, niin, niin on, on tosi tärkeää, ja se antaa niin kuin, ä, tietoa siitä ä, miten, varsinaista tietoa siitä, miten, miten yleensä ihminen toimii näissä traumaattisissa tilanteissa, mutta se myöskin jotenkin antaa tietoa siitä, että, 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 että mikä on sen uhrin osuus ikään kuin siinä tapahtuneessa tätä puolustusjärjestelmää niin kuin, tai puolustusjärjestelmän taustaa vastaan. No sitten monet uhrit miettii, että miksi mä en oikeasti muista siitä kauheasti, ja, ja onko sitä oikeasti tapahtunutkaan, kun mä en oikeasti sitä niin tarkasti muista. Silloin on hyvä käydä läpi, että millä yleensä muisti toimii niissä traumatilanteissa. Eli että se on erilainen toimintamalli kuin, kuin normitilanteissa. Ne muistot tallentuu erilaisina reaktiovasteina ja, ja, ne palautuu ehkä pikkuhiljaa joillekin enemmän, joillekin vähemmän, mutta se, että ei muista, niin se ei ole kauhean tavatonta. Tietysti joskus päihteillä saattaa olla myös tähän muistamattomuuteen joku osa, mutta, mutta pääsääntöisesti niin, niin äh, ihan se pelkkä traumatilanne aiheuttaa muistissa muutoksia. Monet uhrit kovasti miettii sitä, että mitkä on ollut tekijän motiivit tässä tilanteessa. Ja, mun mielestä ne on tärkeitä asioita ottaa esille. Joka tapauksessa uhri niitä miettii, niin niitä voidaan myös tässä avun piirissä käsitellä mietitään kenelle kerron, voinko kertoa, kuka on luotettava henkilö jollekin, jolle jolle voin tästä asiasta kertoa. Ja sitten monet äh, miettivät, että milloin tästä ja kysyvätkin, että milloinkohan mä tästä toivon ja milloinkohan mun elämä muuttuu taas sellaiseksi kuin se oli aikaisemmin. Et mikä on mun selviytymisen aikataulu? Ja, ja silloin äh, on ihan aika hyvä keinokin käyttää juuri tätä esimerkiksi kriisivaiheiden sitä aikataulutusta ja miettiä, että missä vaiheessa sitä, sitä kriisivaiheistusta uhri on tällä hetkellä. Missä oli eilen, missä on ensi viikolla, missä vaiheessa on kolmen kuukauden kuluttua. jotenkin sijoittaa sitä tapahtumaa yleiseen tietoon, mitä, Yleensä tiedetään kriisin vaiheista ja kriisin jotenkin etenemisestä. Eli koko ajan sellaista niin psykoadokaatiota, tietoa siitä, miten yleensä nämä asiat menee ja, ja miten tämä uhri, miten juuri hän sijoittuu tähän aikatauluun. Eli antaa tietoa siitä, että, että, että asiat etenevät ja, ja että uhri ei ole ainoa, joka tätä on joka tällaisen kokemuksen on kokenut, antaa siihen jotenkin enemmän perspektiiviä. No sitten muutama sana vielä kokemuksen käsittelystä. Millain millai niin turvallisesti voi käydä läpi? Sitä omaa kokemustaan. Esimerkiksi miettimällä, tunnistamalla kehon, kehon reaktioita siinä kohtaa, kun asiaa käydään läpi. Tunnistaa jännitystiloja eri osissa kehoa, tunnistaa ylivireyttä, tunnistaa alivireyttä. Et mitä minusta tapahtuu, kun, kun tätä kerron ja, ja, ja miten miten minun kehoni siihen, siihen reagoi. Läsnäoloharjoitukset on tosi tärkeitä, eli jotenkin opetella, ää, opettaa ja opetella olemaan läsnä siinä tilanteessa, kun asiasta puhutaan. Ja olla läsnä siinä sillä tavoin, että voi tunnistaa itsessään erilaisia reaktioita. Turvaparkkaharjoitus on tosi tärkeää niissä tilanteissa, kun on kovasti uudelleen kokemisoireita ja, ja tulee kokemus siitä, että, se tapahtuma toistuu, vaikka ei toistukaan. Niin turvapaikkaharjoitus ja, ja itse rauhoittamiskeinot on sellaisia, joita, on hyvä käydä lävitse. Erilaiset hengitys- ja rentoutusharjoitukset, vaikkapa kehon omien rajojen tunnistaminen niissä tilanteissa, kun tuntuu, että, että jotenkin katoaa paikalta ja, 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 ei ole siinä tilanteessa läsnä. Kaiken kaikkiaan tämmöinen niin kuin kaksostietoisuuden opettelu on tärkeää tässä trauman käsittelyvaiheessa. Tarkoittaa yksinkertaisesti sitä, että, että tunnistaa sen, että tällä hetkellä olen turvassa ja se, mitä oireilen, on tapahtunut. Eli tavallaan kahdessa paikassa oleminen olisi mahdollista olla turvassa samaan aikaan kuin tunnistaa niitä oireita ja, ja, ja niitä vaikutuksia. No Sitten vielä muutama sana syyllisyyden ja häpeän käsittelystä. Tämmöisillä kysymyksillä. Niitä voi käydä lävitse, eli kenen itse asiassa ajattelet olevan vastuussa siitä, mitä on tapahtunut, ja, ja millä sitä voi perustella. Ja millä voit perustella sitä, että sä ajattelet olevasi itse syyllinen tilanteeseen. Ja sitten ehkä ihan ja, ja tämmöinen yksinkertaistettu vaihe vaiheelta sen, sen asian tai siihen kokemukseen palaaminen, että mitä tapahtui. Ja tunnistatko sen hetken, mihin asti itse pystyt vaikuttamaan siihen, mitä tapahtui? Missä kohtaa sulla itsellä oli vielä sitä päätäntävaltaa ja, ja mahdollisuus vaikuttaa? Ja missä kohtaa se tapahtuman vaikutusvalta siirtyi sille tekijälle? Tunnistatko sen hetken? Mitä siinä tapahtui? Yleensä se kohta löytyy. Ja sitten häpeän merkitys. Millainen se vaikuttaa sun elämään? Mitä se estää tekemästä? Mitä se poistaa? Voiko niille asioille tehdä jotain? Ja ilman muuta sen painottaminen, että, että seksuaalinen väkivalta on ihan aina ainoastaan ja vain sen tekijän vastuulla ei koskaan sen uhrin vastuulle. Ja sitten vielä näistä merkityksistä. Millaisen vaikuttaa ylipäätänsä käsitykseen omasta itsestä, entä niistä muista, muista ihmisistä? Miten se vaikuttaa naiseuteen, käsitykseen miehistä, miehuudesta, Entä seksuaalisuuden alueella? Minkälaisia merkityksiä sillä on? Miten, mitä se vaikuttaa kykyyn luottaa, mahdollisuuteen luottaa? Entäpä siitä, miten se vaikuttaa siihen, että, että voit vaikuttaa omaan elämääsi? Miten se vaikuttaa hallinnan tunteeseen? Esimerkiksi näin voi käydä niitä läpi. No sitten ihan viimeisenä muutama sana tästä oikeusprosessista. Eli oikeudellisella käsittelyllä voi olla äärimmäisen hyvä ja terapeuttinen vaikutus seksuaalisen väkivallan uhrin toipumiseen ja asioiden etenemiseen. Mikäli häntä kohdataan siellä oikeudessa tai koko siinä oikeusprosessissa hyvin ja kunnioittavasti. Jos hänelle tulee, jos uhrille tulee kokemus siitä, että häntä kuullaan, hänen asiansa otetaan vakavasti ja häntä kohdellaan arvostavasti. Tällä hetkellä ainakin täällä Helsingissä ja pääkaupunkiseudulla niin, niin oikeuskäsittelyt siitä rikosilmoituksen tekemisestä ää, sinne ihan käräjäoikeuden käsittelyyn niin aika tyypillisesti kestää yli vuoden. Ja se, että jos asia menee vielä ylempään asteeseen, eli hovioikeuteen, niin ei ole mahdotonta, että siinä menee 25 kolme vuotta. Eli koko ajan tämä kokemus pysyttelee siellä uhrin mielessä. Ää, tietenkin sen, sen kokemuksen ää, osalta, jos uhri saa kriisiapua, niin sehän muuttuu. Hänelle tulee resursseja enemmän. Hän, hän tulee jotenkin enemmän sinuksi sen kokemuksensa kanssa. Ää, hän saa tukea. Ää, hän vahvistuu ikään kuin siinä asiassa, mutta silti se tarkoittaa sitä, että, että 2-3 vuotta se asia aktiivisesti pysyy hänen mielessään. Silloin olisi tosi tärkeää, että koko sen prosessin ajan uhrilla olisi mahdollisuus tukeen hänen oman, niin kuin, äh, hänen oman tarvitsevuutensa äh, äh, mukaisesti. Siinä alussa äh, aktiivisemmin, tiiviimmin, mutta myöskin sitten sen jälkeen, kun varsinainen kriisi, apu- tai kriisihoito on päättynyt, niin, niin enemmän harvakseltaan yhteydenpitoa. Monet pelkää oikeusprosessia ja, ja, ajattelee, että se on jotain ihan kauheata. Ja, ja niinhän se voi ollakin, mutta pääsääntöisesti ää, kuitenkin ne kokemukset ovat, ovat myönteisiä. Ja, ja siihen, että rohkaistuu lähtemään mukaan niin, tai rohkaistuu viemään asiansa oikeuteen, niin niin vaikuttaa paljon se, että, uhri saa oikeaa tietoa ja oikeanlaista tietoa ja, ja, ja tietoa niistä erilaisista tukimahdollisuuksista ja, ja, muista, mitkä siihen oikeuden prosessiin liittyy. Ja sitten vielä tässä viimeksi muistuttaisin, muistuttaisin tota siitä, että, että meillä lainsäädännössä ää, Seksuaalirikosten uhrit ovat oikeutettuja ilmaiseen oikeudenkäyntiin ja ilmaiseen valtion kustantamaan oikeusavustajaan ja erilaisiin tukitoimiin siellä oikeudenkäynnissä. Tätä asiaa myös kannattaa muistuttaa niissä tilanteissa, kun uhreja kohtaa. Yllättävän paljon tästä asiasta ei ole vielä tietoa. Me ammattilaiset varmasti tiedetään, jotka täällä nyt istutaan. On ehkä ollut kaikille meille itsestään selvää, mutta, mutta kentällä on paljon sellaisia, jotka jotka eivät tästä vielä muista kertoa tai, tai eivät tästä tiedä. Hyvä. Mun aikani taitaa olla käytetty. Kiitos paljon kaikille.